Meidän palavereissa kukaan ei puhu mitään. Meidän palavereissa kaikki puhuu toisensa päälle. Meidän palavereissa on vain kaksi, jotka puhuu, ja kaikki muut on hiljaa. Nämä on tarinoita, mitä mä kuulen joka päivä esihenkilöiden ja johtoryhmän valmentajana. Mikä näissä kaikissa loistaa, on osallistamisen taidon puute. Esihenkilöitä, johtajia on perinteisesti velvoitettu kertomaan ja viestimään. Silloin on voinut jäädä oppimatta osallistamisen taito. Osallistamisen taito on uskoa ryhmään, ryhmän taitoihin, tietoon ja siihen, että ryhmästä tulee se voima, jolla me päästään yhteisiin tavoitteisiin. Minä osaan osallistaa, mutta osaan myös auttaa sinua oppimaan tämän osallistamisen taidon. Tule yhdessä oppimaan, miten saadaan ryhmästäsi kaikki paras irti.